Eli Timo Soini ja jäävesihaaste. Tässä olisi nyt vähän tarkoitus ruotia tätä jäävesihaastetta ja siihen liittyy vähän kaikenlaista, mitä nyt siihen liittyykään. Eli tarinan ydinhän on sellainen, että jäävesihaasteella yritetään tehdä sellaisen taudin hyväksi keräystä kuin ALS-tauti. Ja nyt on sellainen projekti, että kipataan kiulullinen jäävettä niskaan. Hyvän asian puolesta kannattaakin tehdä tempauksia, mutta onko se oikeutettu, että toinen käsi kun hämmentää soppaa, niin toisaalla saattaa se hyvä asia aiheuttaa kärsimystä. Pirun hyvä, että kerätään rahaa tolle taudille. Ja minun projekti on sen hyväksi seuraavanlainen. Eli lokakuussa mie elän täysin toimeentulon varassa. Eli käytän rahaa vaan sen verran, että mitä ihminen saa toimeentuloa. Ja kaikki esimerkiksi, jos on hammastahnaa, en osta välttämättä koko pötköä. Eli siitä kun puristan hammastahnaa, niin minä kirjaan lapulle paljon monta senttiä menee. Eli minä olen sen hammastahnan joskus ostanut. Mutta nyt minä laitan siitä sen rahan tämän taudin rahankeräykseen. Ja kaikki muu. Eli jos minä kahvin on joskus ostanut, minä kirjaan kahvi maksaa tummapahto 6 € paketti. Se jaetaan 50 kupilla. Eli joka kupillisesta, minkä minä juon, niin siitä menee ton taudin rahastoon se raha. Vaikea selkoinen selitys, mutta toivottavasti nyt tuli se idea. No se selviää tältä kanavalta lokakuussa. Eli lokakuu mennään ihan siitä tulee semmonen kuukauden kooste, mitä työtä on tehnyt lokakuussa. Ja sitten tähän jäävesihaasteeseen. Tuossa alussa pyörähti Timo Soinin pätkä. Eli Timo Soini kippasi kiulullisen vettä niskaan. Tää idea nyt on vähän hakuisessa minulla, mutta katsotaan millaisen systeemin minä kehitin. Eli kannattaa miettiä aina, jos sinä teet jotain, niin mikä siitä on seuraus. Tässäkin kipataan kiulullinen juomavettä niskaan, minkä sinä voisit ihan hyvin juoda. Eli seuraavassa katsotaan, miten minä suoritin tämän jäävesihaasteen. Joko. No niin. Reilusti vaan. Eli siinä oli minun näkemys jäähaasteesta. En viittinyt ihan samaa pötköä koko pakettia laittaa, eli nyt on tulossa erilliselle videolle, jonka löydät tuolta alhaalta pätkiä siitä, miten tehtiin jäähaaste. Eli vähän ihmiset tuhlaa niitä luonnonvaroja edelleen vähän tällaiseen turhanpäiväiseen hömpötykseen, niin mie yritin mahdollisimman vähällä energialla selvitä tästä haasteesta. Eli tietenkin jos olisi ollut talvi, niin minä olisin pakastanut ne ulkona ne jääkuutiot, mutta nyt kesä tai syksyllä ei pystynyt sitä tekemään.
Eli ne on ainoat, mikä pakastettiin pakkasessa. Ja niinpä niin. Ajatelkaa mitä teette.